No joo. Huskuormen 242 tällä hetkellä ottaa työ alle, kun naru pitenee koko ajan. Se jostain syystä kelaa kunnollista tuonne sisälle. Jousi on kunnossa, mutta jostain syystä se jää aina pitkälle. Ja mä oon nyt tätä kerran jo lyhentänyt ja silloin se oli just kohdellaan siellä, se palautui normaalisti sisään. Ja nyt siinä on taas saman verran. Tavallaan niinku yksi kierros kateis taas. Ajattelin sen nyt pikaisesti katsoa tässä ja mikä siellä on hätänä. Ja varmaan pitäisi vähän terää terottaa, kun ajaa vinoa tukilla. Niin se ei lähde kunnolla juokseen, jos ei niin kallista sitä koko ajan pikkusen toiseen suuntaan. Että aivan kuin laippa olisi vino tai sitten tuo terä söisi vaan toiselta puolelta. Oho. Oho. On paljon lähtenyt vetonarusta löystynä. On tässä, että herässä sillä lailla, että
No. Siellä on sellainen jousu tuolla sisällä, joka liukuu ja siellä on sellainen kynsi ja sitten sinne voisi laittaa vähän öljyä, mutta mä oon sen öljynyt kyllä, siitä ei ole kauan. Sitten vaan takaisin kiinni. Noin. Se voi olla, että se on se naru venynytkin, sen, tämähän vetonaruhan venyy hiljokseen ja sitten kun se venyy, niin se tekee tuon, mutta en nyt sitten ihan sata varmaksi mene sanomaan, että onko se siitä johtunut, vaan se jostakin muustakin on. Nuohan nyt sitten samalla kun tää on tässä irti, niin kannattaa nää ilman ottaa aukoputsata, että saa jäähdytykseen ilmaa. Hammasharja on tähän hyvä homma. Tai paine ilmallakaan täältä lähde, kun se on tällaista öljystä. Kaikki nuo reijät kannattaa hyvin putsata. Ottaa vaikka joku pieni näissäni siihen hommaan. Vähän enimpiä avata. Mennään ennen aikainen männän renkaat ja männä kuluminen tulee, kun jos kuumenee kone liikaa töissä, niin sitä pitää huolehtia, että nämä on auki ja ilma pääsee kiertää joka paikassa hyvin. Niin. Ilma pääsee hyvin joka paikassa kiertämään. Noin. Sitten vielä sisältä vähän tuolta, jos sattuu, sieltä löytyy vielä. Noin. Nyt on reijät auki. No tuossa on yksi reikä, jota voisi vielä vähän putsata. Noin. Uip, se on siinä. Noin. Kyllä mä tuostakin vois vähän ottaa enimpiä pois. Tässähän tuo tuolta välillä kannattaa nuo tuon kopa ottaa pois, niin siellä on se sylinterijäähdytysrivasto. Niin. Ne kans putsata hyvin, että joka paikasta pääsee ilma kiertämään tasaisesti. Tuolla näkyy tuo suorati, joka saa tuosta ruuvin kautta auki, niin se ottaa osan tästä ilmasta, että jos on kova pakkanen, niin jos on kesäkuuma, niin täällä sisällä on semmonen ilmaottoaukko, joka ottaa ilmaa tuolta sylinterin ympäriltä ja pakoputkesta, niin se on pakkasella auki. Ja kesällä sitten se laitetaan yleensä kiinni tai melkein kiinni, että se imee tästä kaiken ilma. Mutta tässä on vähän sitten se roopelema, täältä tulee hirveän nopeasti, kun se on pieni pinta-ala vaan tässä, niin hirveän nopeasti menee tukkoon tuo suorilta. Sitä pitää sitten joka kerta, niin kun lähtee sahoilleen, niin putsata, että sen katso, että se on puhuras, ettei se rupia sitten käymään liian pienellä ilmalla. Jostakinhan se ilman sitten ottaa. Täältä nyt saisi putsata, on sieltä jonkun verran likaa, mutta en mä sitä nyt rupia putsaamaan. Tämä vetonarut oli tärkeä, että sillä pystyy vetelemään kunnolla käyntiin, ettei se ole niin lyhyt, niin se on hankala, kun se on lyhyt, niin niin. Mikähän tuo pitkä ruuvi nyt tuli? Tuo yksi pitkä ruuvi tuossa.
puoli tankkia jäljellä. Tankataan sama. Just peripintaan reitti tuon polttoaineen. Pitääkö tehdä uutta tuota sekoitusta, kun hakee tuo pentsa tuolta pihalta, niin saa tehdä siihen sekoituksen. Sieltä tulee öljyä ja on öljyä ja melkein tankki oli mennyt bensaa ja öljy on suunnilleen puolestavälistä. Sehän on sulla aika sopiva suhura. Mitä sieltä ketjulle pääsee? Noin. Meni vähän täyteen. Osa sieltä poistuu. Joo. Sitten tuota niin. Suorati oli puhuras, mutta paljonko meillä on aikaa? Vielä olisi aikaa hetken matkaa. Hetken matkaa olisi aikaa. Ja tuo terä pitäisi nyt kyllä katsoa. Tero. Mulla olisi tähän oikein terotuskonekin tuo tähän terotarottamiseen, mutta on vähän ollut sitten vähän uuka, ettei malttanut vielä ottaa käyttöön. Vähän on löysä, se saisi kyllä kiristääkin tuolla. Mitäköhän se kiristää ensin? Kopi terottaa. Tämä on hankala, että oikea käsi on niin kipiä tuosta kyynärpää. Meinaa moottorisahaa saada käännettyä. Palavia jätteitä. Mitäköhän mun tuo putsata tässä tuo puoli äkkiä, ennen kuin siirrytään tuohon terottamiseen. Pitää kumminkin ottaa vähän löyhälle, niin otetaan se nyt irti. Ja mihinkään oikea avain on, kun mulla on ollut tähän oikea avainkin. Ja viila ja avain on katossa. Tuossa on tuo terotus. Tuossa on tollanen, mutta mikähän se on oikein hävinnyt se mun päätyökalu. Se on kyllä kummallista, se pitäis aina laittaa johonkin. Tuolla on tuo kulunut remmin siellä. Ketju. Olisiko se voinut jäädä johonkin reppuun? En tiedä. En tiedä, joudunko mä nyt tuota. Tuo on kyllä niin väliä, että ei tosta tuu kyllä mitään. 13 on nyt. No,
Vähän olisi aina hyvä välillä putsata. Ja mähän nyt on sun näköinen, että se vaatis putsaamista. Kyllä tää melkein putsata. Lähtee tuonne eteenpäin. No. Ei niin tärkeetä täällä sivuilla oo. Tää jarru on hyvä olla puhurassa. Onpas tää nyt. Mikähän tää nyt tekis? Jarru olisi hyvä olla puhurassa, että se pysäyttää sitä jos sattuu. Pomppaisi kyllä, vaikka se on näin likainenkin, niin ikinä on pettänyt, että kyllä se on kumminkin tehnyt asiansa. Täällä taitaa olla haapapölyä pääsääntöistä, mitä täällä on. Tuli vähän liikaa nyt maleksittua tuossa kun söi ja meni nyt vähän tämä kiireeksi tämä putsaaminen, kun kohta ollaan menossa hommiin tämän vehkeen kanssa. Voi vihapuhe. Muista voisi ensimmäisenä kysyä, kun nuo nyt puhuu nuo akat tuolla vihapuheesta tuolla radiossa, että miksi sitä vihapuhetta tulee? Jos Suomessa käyttäydytään kunnolla, niin ei täällä tuu vihapuhetta. Tullaanko se vihapuhe, johtuuko se nyt se alkuperäinen vihapuheen puheen, joka nyt on vihapuheeksi määritelty, niin onko sille niin kuin aloittaja? Vähän niin kuin rikoksellekin, niin jos vaikka joku murtautuu jonkun taloon, niin se on niinku aloittanut se rikoksen tekijä, se murtautumisen. Se on niinku aloittanut sen tapahtumaketju. Ja mun mielestä se on enemmän syyllinen kuin se, joka siellä on siellä talossa puolustamassa ittiänsä. Niin tätä mä en ymmärrä nykylaiset. Ainahan näillä on joku syy ja seuraus suhun. Tällä vihapuheella on syy ja seuraa suhura. Sitä tulee jostain syystä. Ja aika suuri osa ihmisistä tietää, mistä se kumpuu, se vihapuhe. Vihapuhe syntyy silloin, kun esimerkiksi joku ryhmä tai tekee jotakin semmoista, mikä rupeaa näitä vihapuheihmisiä häirittämään. Siis niin kuin silloin ollaan häirittämään, että esimerkiksi mahdollisuus kävellä iltamyöhään mihin vaan Suomessa pelkäämättä itsensä puolesta tai lasten puolesta tai nuorten puolesta, nuorten tyttöjen puolesta, niin ei poliisit pysty suojelemaan riittävästi, että meillä olisi hyvä olla täällä. Niin vihapuhe kumpuaa siitä, että kun ollaan tyytymättömiä viranomaistoimintaan. Kukaan ei tee mitään. Ja sitten syyllistetään vaan meitä suomalaisia. Meitä ihmisiä, mitkä täällä on eletty täällä kotimaassa. Ihan rauhassa. Ei ole ollut vihapuhetta ennemmin. Mistä se on nyt tullut se vihapuhe? Miksi se on tullut? Nämä on sellaisia hauskoja kysymyksiä, että en mä tiedä saanko mäkään tästä. Tuleeko mulle bänni YouTubesta, kun mä kumminkin puhun asiallisesti tästä vihapuheesta. Yritän puhua tästä, että miksi tämä tapahtuu? Miksi ei meillä ole ennen ollut vihapuhetta? Mistä se on tullut? Kyllä mä tiedän, että se on nyt määritelty lais vihapuhe jollakin lailla, mutta miksi tämä ei ole ennen tarvittu?
ihmiset, jotka on tänne tullut töihin, niin ei niille mitään vihapuhetta annettu, vaikka ne on tullut ulkomaaltakin. Ei niitä ole vihapuhuttu. Ei ole niistä puhuttu mitään. Ne on tehnyt töitä ja ne on ollut täällä kunnolla. Mutta nyt tuntuu, että aika iso prosentti. Tämä vihapuhe kumpuaa siitä, että ollaan tyytymättömiä. Että viranomaistoimintaan, että lakiin, että Suomen politiikoihin. Vähän niin kuin kaikki ollaan tyytymättömiä, kun kukaan ei saa asiaa kondiksi. Rajat on Sepposen seljällään ja tänne saa tulla kuka tahansa, minkälaisissa asioissa tahansa. Yhtään ei tuolla rajalla katsota, että jos tuloo 3-4 miehen, raavaa miehen porukka tänne pakettiautolle ja pakettiauto on tyhjä. Niin mitä ne pojat tulee tänne tekemään? Tuloako ne kesälomamatkalle? Nyt tämä on varmaan vihapuhetta, kun mä sanon tällä lailla, mutta ne, näin se vaan on, että kyllähän osa tulee töihin, asia ok, mutta sitten kun ne pojat esimerkiksi vaikka, eihän sitä kukaan tarkasta, että lähteekö ne täydellä autolla täältä pois. Tuonnehan ajelua niin kuin huvittaa tuonne kotiansa tuolta rajalta. Rajalla vähän yösetään sitä, että onko huumeita ja onko laitonta viinaa. Mutta tämä tietty porukka pääsee läpi. Käydään Suomessa hakemaan katalysaattorit. Onko tämä nyt vihapuhetta? Tämä tämäkin on vihapuhetta, kun mä puhun siitä, että täällä joku käy hakemassa katalysaattorit ja keräämässä ja lähtee kotia sitten sen jälkeen. Joo. Mutta vihapuhetta ei ole ennen ollut. Ja kaikki tietää, minkä takia se on nykyään täällä. Vihapuhe on kansan huuto. Sille, että täällä tapahtuu vääryyksiä, johon kansa ei voi puuttua. Ja laki ei puutu kunnolla. Laki on löysä. Pääasiassa ne suojellaan vain rikollisia. Eli jos sellainen joku täällä nyt tuomitaan, niin ne pääsee täyshoitoon. Saa olla urheilemassa, käydä ja saa lukia vaikka yliopistotasolla vankila sitten. Ja saa vielä palakkaakin siitä, kun siellä istuu. Jos nyt sinne asti yleensä pääsee tällainen rikollinen, mikä täällä touhuaa. Taitaa suurin osa olla, että niistä tapauksista ei ikinä selviä. Kyllä aikaa on siihen, että suomalaisia hyysätään tuolla tien päällä, teetäänkö me 2 kilometriä yli vai 3 kilometriä yli. Ja siihen on aikaa, että mopopaikia rassataan ja katsellaan, että onko niillä kaikki kunnossa. Mutta sitten siihen ei ole aikaa, saataisiin nämä tällaiset hunsvotit, mitä tuolta tulee tänne. Ja meidän normaali suomalaiset elämää häiritsee. Meidän alkuperä, mitenkä sen sanoisi sillä, että se ei ole vihapuhetta. Sellaista ihmistä elämää häiritsee, jotka täällä on elänyt vuosisatoja tuhansia. Ja rikollisuus, tällainen ulkomaalta tuleva rikollisuus, niin se on aivan uusissa mittakaavoissa. Niin raiskaukset kuin lähentelyt ja sitten semmoset ringit ja tänään rikollisuutta pitää niinku, että minkä takia ei ennen tarvittu mitään kameroita pihoille, että sä tunnet kotona itses turvalliseksi, että sä voit niinku turvautua sitä siihen kameran aineistoon, että oot puolustunut itseäsi vaan riittävästi, mutta liikaa. Tai että kun kaveri käy väärännätyllä rekkarilla tai varastetulla autolla keräämässä kaikki tavarat sulta kotua, niin onhan sitä mukavasta videota katsolla, mutta